Kävin muuten tuossa kysymässä, että mitä mahtaa Mersuun olla vakuutukset, niin vittu, menes nyt pakki päälle. Noin. Homman nimi on se, että vittu, sieltä tulee joku auto. 30 vuodessa on kalliimpi. Ja tässä joutuu nyt ruveta jo, saatana, mulla on 70 bonusta tässä vehkeessä ja mun täytyy oikeastaan, jos ottais toisen auton, saatana. Voisin oikeesti ottaa, vittu, mulla ei bonukset enää nouse, niin menee tavallaan hukkaan nämä maksut tässä. Pitäisikö mennä Tapiolassa käymään, saatana? Vittu, harmi kun ei ole silmälasit mukana. Mennään vasta sitten käymään Tapiolassa, kun on silmälasit ja langattomat mikrofonit ja tallennukset, niin sitten voidaan vasta mennä Tapiolaan. Joo, 30, 35 euroa kalliimpi vakuutusmaksu Mersussa vuodessa, 70 ponareilla kuin tässä Nissanissa. Tää Nissani on halvempi kyllä, mutta kyllähän se Mersu nyt perkele on Mersu. Tehän nyt vuositasolla tollanen 30 vitunko väliä sillä. Eihän sillä ole mitään merkitystä tollasella rahalla käytännössä. Joo, jatketaan matkaa.